oikeesti lopettaa, vaikka kello onkin sen verran, että pitäis. Tehdään sillä lailla, että mä huomasin, että tuolla jossain kaupunkilla on jotain valittamista siitä, että 12 jälkeen soitetaan, mutta jos tehdään niin, että laitetaan se teidän piikkiin, mä lasken 3. Mä lasken 3 ja sen jälkeen huudetaan iluja, että tuo kaikkialla kuulee, että jengi haluu kuulla vielä lisää musaa. 1, 2, 3! Just näin. Mennään tää vaan. Halusin tulla, anna mun rakkauden mitä sä halusit multa. Mä tarvin tahtoa vaikeisiin hetkiin, mun täytyy lääkettä näihin paineisiin etsiin. Anna mun säilyttää se voima mun sisällä, sama voima kuin isällä. Erikoiset elämät on erikoisia ihmisiä, on yksi heistä anna jalat vaan silti pitää. Nuori tyylikäs ja varakas, ne sanoo et mä rapaan vaan naista autosta raasta. Mutti kysy luulet sä olevan Chase Brown, sanon en mä tiedä mut jotain samaa meissä on tää. Ei kun poistu täältä.